Tämä on Oma Nokian Tahti TV:n ohjelmaa. Tahti TV:n tarjoaa Aito Säästöpankki, Nokian kaupunki ja Kiinteistömaailma. Tapsan Tahdit. Popeda nähdään siellä. Onko tapahtuma sulle tuttu? Kyllä mun mielestä Popeda on ollut Tapsan Tahdeilla. Oli aika hienoja puistokonsertteja tuossa joskus. Ja, Nokia muutenkin, kun se on tämmöinen niin kuin ihan näin Tampereen kupeessa, niin tänne on tavallaan mukava tulla jo pelkästään jo matkankin takia. Että joskus ei aina innosta lähteä tuonne 400 kilometrin päähän Joensuuhun tai muuhun, niin tämä on aina mukava. Ja yllättävän vähän Popedalla on siis Tampereellakin keikkoja, niin silloin kun me jossain tämmöisessä paikassa ollaan, niin se väki tulee sitten tosi laajalta alueelta tänne. Että uskon, että tullaan näkemään niin kuin huomattava väkimäärä. Ainakin Popedan konsertissa. Takuulla näin. Mennään vähän Tapsan Tahtien syövereihin ja Rautavaaraa ja Aikalaisinsa, muun muassa Helismaahan ja kumppanei, joka teki itse asiassa aivan täysin samaa duunia kuin te teette tällä hetkellä. Haette niitä taloja, leipärahoja tuolta maailmalta. Onko Rautavaaralla ja kumppaneilla sun musiikillisessa elämässä minkälaista sijaa? Kyllä mä sitten se leffasta tykkäsin, Kulkuri ja Joutsen. Se antaa hyvän kuvan siitä 50-luvun meiningistä. Mehän ei tietenkään eletty silloin, me voidaan vain aavistaa, että mitä se on ollut, mutta jos se jotakin tuohon suuntaista on ollut, niin on silloin ainakin duunia paiskottu. On tehty biisejä, on tehty näytelmiä, elokuvia, heitetty keihästäkin siinä välillä ja jousia, mutta ihan kaikkea. Että en tiedä, miten pojilla perhe-elämä on mennyt, mutta kyllä ainakin pois on oltu kotoa ja paljon. No kyllä, jos ihan rehellisiä ollaan, niin melkein samaa voisi kysyä sulla, että sä nyt ihan paikallas ollut nyt, kun on Popedan keikkakesä alkamassa, mutta sä oot tosi tiivisti painanut menemään tuolla niin kuin soolokeikoilla ympäri Suomea. Kuinka mopo kulkee, jaksaako ukko painaa? Kyllä ukko jaksaa painaa. Ei se soittaminenhan ei ole missään muotoa rasittavaa. Se on aina tavallaan semmoinen päivän juhlahetki, kun sä pääset sinne lavalle, kipuat sinne kitaran kanssa ja rupeat veivaa. Että se, mikä rasittaa, on tietysti just nämä välimatkat, mistä sanoin äsken, että se, että yhden keikan takia saatat istua niin kuin 10 tuntia autossa, sitten sä soitat sen 1,5 tuntia, 2 tuntia, niin se suhde on vähän niin kuin hankala, ja se on se, mikä rasittaa, että sä lähdet 6:00 keikalle ja palaat 6:00, niin käy pitemmän päälle raskaaksi, varsinkin sitten, kun vähän ikää on tullut jo ja kilometrejä taakse. Ja mutta Rautavaara hengessä, kyllä. Mies, kitara ja jakkara. Siinä kolme hengen trio. Hyvä näin. No, sä teit soololevyn ja ei oikeastaan ole voinut välttyä kuulumatta. Se on sun radiossa hyvin ja saanut ilmeisen hyvän vastaanoton. Millainen kokemus se oli? Se oli hieno kokemus. Se oli tosiaan mun ensimmäinen suomenkielinen levy. Tykkäsin kauheasti sitä tehdä. Veksi Salmiautto sanotuksissa ja potki vähän persuksillekin, että tes nyt taas levyn eteen jotain, kun välillä on vähän semmoista laiskan pulskeita tää soittajan arki. Tuumasta toimeenhan on se maailman kuuluisin pisin työmatka, mutta saatiin tehtyä. Kiva, että saatiin niinku aikaa siihen riittävästi tekemiseen, että mistään ei tullut mitään niinku rajoitteita, ei levyyhtiön suunnalta eikä mistään. Päästiin tekemään, vastaanotto on kyllä ollut hyvä, että mä oon näitä soolokeikkoja tehnyt nyt 6 vuotta ainakin, niin kyllä tämä on ollut ihan ehdottomasti paras kevät ja talvi, mitä on ollut. Että tuvat on täynnä, niin silloin on aina mukava soittaa. Just näin. Jättäkö semmoisen kipinän tuo levyn tekeminen, että voisi ajatella, että semmoisen voisi tehdä toisenkin jatkossa? Kyllä se jättää ja se semmoinen palo, että vielä jäi jotain sanomatta, vielä jäi jotain tekemättä ja josko vielä semmoinen ja semmoinen biisi. Kyllä se ei lähde tuota sisältä kyllä mihinkään, mutta kyllä se on myöskin Popedan levyn suhteen ihan samanlainen, että Popedaista viimeistä levyä ei ole vielä tehnyt, että aina se kytee jossain tuolla takaraivossa, että kyllä vielä kerran teen sen 10 vuoden parhaimman levy. Ja se on aina hyvä motivaatio lähteä tekemään uutta levyä. No nyt se Trubadurin jakkara ilmeisesti saa jäädä hetkeksi aikaa nurkkaan. Popeda lähtee kiertämään Suomeen. Minkälainen keikkakesä on luvassa? No, me aloitetaan festivaaleilla ja sen jälkeen on festivaaleja ja sitten taas festivaaleja. Että ihan elokuuhun asti on pelkkää kyläjuhlaa. On se sitten Kuopion viinijuhlia tai tämmöisiä
kaiken maailman niin kuin sityfestivaaleja. Sekaan mahtuu jopa kaksi perinteistä tanssilavakeikkaa oikein tämmöistä, juuri missä varmaan Rautajoki on Rautajoki, kun Rautavaara on käynyt 50-luvulla, eli ihan tämmöiset niin kuin Somerolla Esa Kalliot ja tämmöinen oikein mitä, 40-50-luvulta oleva puurakenteinen tanssihalli, niihin mahtuu tosi paljon yleisöä. Täytyy aina muistaa, että jonnekin Tampereen pakkahuoneelle tai Tampere-taloon mahtuu se 1500-1600 ihmistä, mutta isolle tanssilavalle mahtuu 2000-2500 ihmistä. Et ne on valtavia juhlia kyllä nekin. Töitä on tiedossa. Mulla on kumminkin semmoinen joku, toivottavasti ei harha kuvitelma, vaan kuvitelma, että kyllä säkin joskus lepäät ja vietät vapaa-aikaa. Mitä Kosti tekee silloin? Mä istun kesämökin laiturin nokassa ja en tee mitään. Varmaan fiksu valinta kiertävälle muusikolle. Kosti, kiitos haastattelusta. Oikein hyvää keikkakesää sulle ja Popedalle. Kiitoksia. Nähdään keikoilla ja Tapsan tahdeilla. Tahti TV:n tarjoaa Aito Säästöpankki, Nokian kaupunki ja Kiinteistömaailma.